Kasus, tervetuloa. 3-0. Kuts otti nyt voiton ensimmäisen kerran tällä kaudella ja se on samalla 10. tappioton kotipeli, jossa maaliero on 13-2. Tuomas Rannankari otetaan tässä ensin kotijoukkueen livakka pakki. Miten se näyttää tänään pelin kulun? No, eka puoli tuntia oli aika lailla meidän, että olisi pitänyt ehkä johtaa enemmänkin, kuin 1-0. Sitten peli vähän tasoittui siinä ja toinen puoli alkoi aika tasaisissa merkeissä, mutta sitten loppukohti, niin mun mielestä oli ihan ansaittu. Mikä rapaa puolijalla? Sen on 1-0 johto oli siinä ja peli alussa, mutta ei vielä voittu plakkarissa. Mikä oli pelisuunnitelma toiselle puolijalle? No, muutamia yksityiskohtia käytiin läpi ja sitten vaan jatketaan, että kyllä se sieltä tulee paikoista maali. Ja tulihan niitä 3 maalia sitten lopussa ja tänään peli-ilmi oli tänään joukkueella hyvä. Oli, ehdottomasti. Ja miten sitä nyt saadaan pysymään tällaisena tämä peli-ilmi? No, pitää vaan nauttia nyt täältä ja sit heti ruvetaan keskittyä ensi viikon klubimatsi, että nöyränä pitää lähteä kyllä, että ei parane leiju. Niin, teillä on aika monen kilpailutilanne tuolla joukkueessa. Näkyykö se harjoituksessa mitenkään? Taistellaanko pelipaikoista ihan tosissaan? No, kyllä, ilman muuta. Se on hyvä tilanne. Minusta treenien taso on ollut tänä vuonna niin kuin verrattuna viime vuoteen niin parempia ja sitä kautta niin tulostakin tullut. Kiitos, Tuomas Anetta. Kim Raimi, PK35 kapteeni. Kerrotko tämän päivän pelistä? Siinä aikamoista turbulenssia oli, niin kuin seuraava tämän kauden aikana. Turbulenssia oli, miten sä näet tämän pelin itse topparin tontilta? Eli ensimmäinen puoli tuntia me oltiin ihan pelineissä kuksosonteessa. 3 maalia, tosi vaarallisia keskityksiä laidalla, kävi vähän tuuri, ettei ei mennyt enempää kuin se yksi. Mutta se, että pääsee tuohon 70 minuuttia asti kuitenkin yhden maalin päässä ja toisen puolen peliä on selkeästi parempi ja näin, niin harmittaa sitten se toinen maali, että siihen sitten ratkesi, tai selkäranka meni ja kups painu vielä päälle. Vaikea peli meille, kups oli hyvä olla liikkeellä tänään. Tällaista vähän on ollut nyt, että ei tässä lisää paskaa housuun vaan keskellä. Niin. Miten se nyt näyttää loppukauden? Miten se loppuunkin asti sitä housuun vai miten se näyttää loppukauden? Miten joukkue jaksaa pelaa? No ei, siis se oli vitsi ihan painetaan joka pelissä niin paljon kuin lähtee kropasta ja jatkis tietysti, että me kaikki tiedetään, että me operoidaan tällä hetkellä aika rajallisilla resursseilla ja Pasi on tehnyt tulosta lähtee hyvä tulos tämän materiaalin ja ei me auta tapella jokaisessa pelissä, että jos ei vielä jäljellä, ettei mitään haaskoa heitetä tiskiin tai tällaista. Niin tämä Pasi Pihamaan 5. peli, oliko tämä nyt sitten selkeästi vaikein peli teillä tähän asti? Siis nämä olivat kuitenkin tasaisia pelejä ja muut, 3 vai 2 tasuria siellä kuitenkin. No oli jotenkin ensimmäisen puolella oltiin niin kuin todella heikko, mutta se, että me päästiin maalin takana aikaisemmasta. Mistä se johtui? Oliko se taktinen juttu? Teillä on aika vahva liittyy 5 linja. Oliko se nyt 3 linja vai 5 linja alakerrassa? Miten se nyt katsoi? No, en mä sitä taktiikan piikki. Kyllä mä ajattelin sen piikki, että he liikkuivat jalka paremmin. He voitti 1-1 tilanteet ja se on aika pitkälti, että jos sä voitat 1-1 tilanteet jalkapallon pelissä, niin silloin sä voitat sen pelin. Se on niin simppeli. Niin. Tuleeko kysymyksiä lehdistä? Ellei, niin sitten Kim lähettää niitä housuja peseen. Kiitos. Ja. Niin, Pasi Pihamaa lähettää kulkemaan peliä. Miltä se penkillä näyttää? No ei se ihan nappiin mennyt tänään. Niin kuin Kimi tuossa paljon avasi tilannetta, että ei voi pistää niin kuin taktisiin piikkiin. Kyllä me niin kuin yksilötaso hävittiin tänään. Me ei päästy niin kuin missään vaiheessa kupsin tasolle.
ei fyysisesti eikä teknisesti, että paljon tuli yksilövirheitä koko pelin ajan. 2-0 maali tuli typerästä harhasyötöstä, ei vastaiskuja. Mutta silloin kun sä oot niinku telineissä alusta alkaen, niin kyllä se on hemmetin vaikea kääntää. Niin kuin Kimi sanoi tuossa, että 7-80 minuuttia, mitä sinne meni 1-0, vimpuuttiin sen, mitä pystyttiin. Kupsilla oli paljon paikkoja tehdä maali jos kaksikin, niin ei tämä nyt ihan väärä asutta sitä ruvettavaa. Joo, miten sitä nyt jatketaan sitten? Onko teillä ollut vähän tässä ongelmia pelaajasiirtojen kanssa? Miten seuranjohto nyt suhtautuu? Teillä olisi aikaa nyt saada pelaajasiirtoja. Annetaan seuranjohdon hoitaa asiat, me hoitaa tähänkin. Hyvä. Miten sinä nyt jatkuu sitten syksyn? Miten joukkue jaksaa painaa tämän syksyn? Ei tässä ole mitään muuta kuin uutta tulta kohti vaan. Ja tässä on paljon nuoria pelaajia, kenelle tämä on ensimmäinen liigakokemus edes. Tästä otetaan kokemuksia mukaan ja harjoitellaan ihan normaalisti. Ei tämä niiden nuorten pelaajien ura tähän lopu. Uskotko vielä sarjassa säilymisiä? No ei tämä taida mikään uskon asia olla. Katsotaan mitä syksy tuo tullessa. Painetaan joka peli alusta alkaen loppuun asti ja sitten se tulee se palkinto, jos se tulee. Kiitos Pasi, annetaan sitten kiitos Rappalle. Miten Rappa, oletko tyytyväinen tämän päivän esitys? Tulos on tietenkin hyvä, voisi olla enemmänkin maaleja. Niin, mun mielestä me, mitä tässä on käynyt ilmikin, niin oltiin tosi hyvällä jalalla liikkeellä se peli alku. Kun koko pano nähtiin, niin tiedettiin, että ne tulee kolmella topparilla ja saatiin hyvä paine aktiivisella pressillä siitä aikaiseksi. Ja sit mun mielestä pallokin liikkui hyvin sillä ekalla puoliajalla, päästiin hyvissä paikoissa keskittämään ja kuten Raimi sanoi, niin olisi pitänyt ehkä tehdä toinen yksi tai kaksi maalia lisää. Sitten se peli vähän niin kuin rauhoittui sit siinä kohtaa, kun Kupihamma vaihtoi sen neljä alakertaa ja vähän vaihtoi pelin muoto. Se peli rauhoittui siinä ja sitten se oli 1-0 puoliajalla. Ja käytännössä meidän piti vain jatkaa meidän aktiivista linjaa ja päästiin mun mielestä hyville paikoille. Hyvin luotiin niitä paikoja, nyt vaan piti laittaa pallo sisään ja se venyi sitten tosi, noin mä en muista, mikä mutta kuitenkin 70 plus meni se, että saatiin se 2-0, mikä sitten tietty rauhoitti sen tilanteen meillä. PK on erittäin vaarallinen, siinä oli 1-0, niin me tiedettiin koko ottelu, niin me toppari pari kerran nukahtoi ja Ristola oli viittavaille läpi, että me tiedettiin yhdistelmä Kaufman Ristola, mikä on tosi vaarallinen. Voit painaa sitä ja hallita koko pelin, niin se on hyvä hyötä, kun Ristola on läpi sieltä kerran. Niin tänään linjan taakse pääseminen oli varmaan yksi pointti. Tänään kyllä savolainen Hakola pääsi keskityspaikka. Mun mielestä Ilmari Niskanenkin, kun se tuli sisään, sekin pääsi kyllä, niin mun mielestä me pelattiin hyökkäysalueella. Mun mielestä meidän hyökkääminen niin oli hyvin monipuolista. Ja se oli Jovovitsi, Salami, kaikki hyökkäysalueen pelaajat, myöskin vaihdosta tulleet kaikki pelaajat, niin toi oman lisänsä ja oman vivahteensa siihen peliin. Kiitos Rappa, onko lehdistöllä kysytty? No niin, sitten molemmat taistelemaan seuraavia pisteitä.